koikkelis ja hirveli hoi. Tänään minä teen sketsin, jossa esitän vauhtimursua. Nä, nä, nä. Minä poltan paljon tupakkaa. Minulla ei ole kulmakarvoja. Nä, nä, nä. Minä annan paljon huutista kaikille tyhmille kommentoijille. Älkää kommentoiko mun ulkonäöstä. Nä, nä, nä. Se ei ole sopivaa. Niin, ja sitten mä menen treffeille kaikkien limasten vanhojen juoppojen kaa. Ja mä kuvaan niistä videoita, kun ne ehdottelee mulle seks. Hyi. Mulla on tosi huono miesmaku. Hyi. Huutista. Huutista joka tuutista. Nä, nä, nä. Nä, nä, nä.